Päivää vaan. Tuossa testissä tämmönen hieno vesilasi ja monivitamiini Bore-tabletti. Chipataan sen ineen. Se alkaa poreilee. Siellä se on pohjalla. Pitää vaan venata sen aikaa, että se poreilee loppuun asti. Jep. Kertokaapa mulle, juotteko paljon energiajuomia? Itse en juo paljon. Ehkä kuukaudessa pari tölkkiä. Nyt on tullut juotu taas jotain 3 viikkoa viimeksi join. Joka perjantai tulee juotua 1,5 litraa kokista. Enintään, et ehkä viikossa menee semmonen 2 litraa limpparia. Loppuun mennään semmosilla normijuomilla. Tää alkaa näyttää helvetin hienolta. Nyt taas sittiin silmää. Ei saata. Revi jostain semmosen hienon lusiikan. Nyt saa. Sen revi. Tonne jää pohjalle kaikki ne vitamiinit. Mä vedän tommosia joka aamu. Koska vitamiinit. Tommonen ja kahvia. Aamulla ei mitään ampalaa. Mun aamu. Joo, kello on. Vittu vuose. Kello on 8:35 sunnuntai-aamuna. Miksi mä katon omaa facea, kun tässä kattoo tohon perkeleen juttuun. Joo, mut lähdääs koe ajamaan. Ihan jebin. Hyvä, kun siinä on hiilihappojakin. Eiköhän siinä ollut meitsin pieni monivitamiini Bore-tablettitesti. Ihan hyvän makusta, et ei siinä maussa ole mitään vikaa, mutta kyllä tuon vittu ne teho Bore-tabletit voittaa. Se on että sais se. Joo, mut eiköhän tää ollut tässä ja nähdään ensi videossa. Moro!